Ja kuten sanottu, tämä on viisiosainen jakso ja opetussarja, ja tämä, jotta voisi ymmärtää tämän kokonaisuuden, täytyy katsoa näin jokaisen erillisen jakson vielä. Ja kannattaa, jos olet ollutkin paikalla, niin katsoa vielä entä uudestaan, koska tässä on paljon asiaa ollut. Ja sen tähden, jos katsoo näistä opetusjaksoista vaan jonkun, niin voi olla, että ei ymmärrä sitä kokonaisuutta. Kokonaisuus on nyt tässä hyvin tärkeä. Nyt kun mennään tähän viimeiseen jaksoon, nämä ensimmäiset on puhuttu nimenomaan siitä, että mitä sielun vihollinen pystyy saamaan aikaan uskovankin ja ihmisen rikkinäisessä lihassa, rikkinäisessä identiteetissä. Ja tämä viimeinen on nyt sitten sellainen opetusjakso, missä me käydään katsomaan, kuinka tärkeää on pukeutua Jumalan koko sota-asuun. Ja jos me ajatellaan tätä Jumalan koko sota-asua, Raamattu kehottaa meitä pukeutumaan siihen. Rukoillaan lyhyesti tähän alkuun vielä, jotta me voitaisiin kaikki tänään kokea sitä, mitä se on, kun Jumalan henki laskeutuu yllä. Kiitos, Herra Jeesus, siitä, että annat voitelusi laskeutua, henkesi laskeutua jokaisen täällä olevan ylle. Anna, Herra, jokaisen kokea, mitä on se, kun puetaan päälle Jumalan koko sota-asu. Mitä on se, kun Jumalan voima tulee ylle? Mitä on se, kun vihollisen vaikutus ja kiusa ja painotus häädetään kauas uskovasta? Mitä on se, kun tulee todellakin sellainen rauha ja Jumalan läsnäolon tunne? Amen. Jeesuksen nimessä. Aamen. Ensimmäinen korintolaiskirje kertoo meille täällä luvussa 12 ja sanoo tästä näin. Te tiedätte, että kun olitte pakanoita, teitä vietiin mykkien epäjumalien luo, miten vain tahdottiin. Ihminen, joka ei ole uskossa eikä tunne Jeesusta, on ollut pahojen henkien vallassa, koska ihminen, joka ei ole ollut uskossa, on ainakin tehnyt yhden synnin. Hän on ollut epäuskon synnissä. Hän ei ole uskonut Jeesukseen ja on olemassa epäuskon henkiä. Eli ihminen, joka ei tunne Jeesusta, joka ei ole uudesti syntynyt, niin hän on enemmän tai vähemmän pahojen henkien vallassa. Ja niin kuin me käytiin perjantaina lävitse, monet ajattelee tällä tavalla näin, että aina sitten kun paha henki tulee ihmiseen, että se on yhtä kuin riivattu saman tien. Niin kuin mä jo kerroin siinä alussa, että kuola valuu suusta ja ihminen on suljetulla osastolla. Ei, pahat henget on ovelia. Ne voi tuoda vaan esimerkiksi valheen. Ne voi tuoda uneliaisuuden. Ne voi tuoda masennuksen, ne voi tuoda ahdistuksen, ne voi tuoda vääriä ajatuksia ja ajatusmalleja. Ja eri maissa on erilaisia henkiä, niin kuin me käytiin lävitse. Ja tämän tähden uskovakin voi olla lihansa puolesta pahojen henkien vaikutuksen alla. Ja sen tähden Raamattu kertoo meille sen, että me olemme kaikki olleet, ennen kuin me tulimme uskoon, pahojen henkien vaikutuksen alla, pahojen henkien vallassa. Ja nyt meidän asemamme Kristuksessa on se, että meidät on vapautettu synnin hallintavallasta. Eli synti oikeasti uskovan kohdalla, niin synnillä ei ole enää hallintavaltaa. Eli uskovalle on annettu voima sanoa synnille ei. Ja nyt se... Joku voi ajatella, että eihän tämä nyt pidä paikkaansa. Tämä on paljon uskovia, jotka edelleen elää synnissä. Se johtuu siitä, että he ovat vielä vihollisen pettämiä tietyllä elämän osa-alueilla. He saattavat olla hyvinkin vapaita jollakin elämän osa-alueella, mutta sitten taas sidottuja jollakin elämän osa-alueella. Jumala haluaa vapauttaa meidät kaikilla elämän osa-alueilla. Hän haluaa purkaa kaikki mielen linnakkeet, kaikki väärät ajatusmallit, asenteet. Hän haluaa purkaa kaikki tunnelukot, jotta meistä tulee tasapainoisia ja rauhallisia ja tyytyväisiä uskovia. Uskotko tämän? Tähän pyrkii sinun kohdallasi. Eli meidän asemamme Kristuksessa on se, että me kaikki, jotka olemme Kristukseen kastetut, olemme Kristuksen päällemme pukeneet. Tämä on meidän
asemamme Kristuksessa, me olemme uudesti syntyneitä, meidät on ikään kuin upotettu Kristukseen. Kristus on tullut meidän sydämemme asumaan ja hän on luonut meihin uuden sisäisen identiteetin, uuden tahdon, uuden hengen ja antanut uuden elämän. Meidät on puettu Kristukseen ja me kelpaamme hänelle asemamme puolesta ja hän on hyväksynyt meidät. Eli tämä on meidän asemamme Kristuksessa ja mä usein miettinyt sitä, että mitä tämä tarkoittaa käytännössä, että meidän asemamme on se, että meidät on vapautettu synnin hallintavallasta. Se tarkoittaa sitä, jos me olisimme nyt tuhatvuotisessa valtakunnassa, missä ei ole pahoja henkiä, missä pahat henget on ajettu tuonne tuonelaan, niin siellä ei olisi ollenkaan kiusaavia, painostavia, ahdistavia henkiä, niin kun joku tulisi uskoon siellä, niin hän löytäisi rauhan välittömästi. Sitä se tarkoittaa. Sitä on meidän asemamme Kristuksessa. Ja nyt, koska täällä on pahoja henkiä edelleen, ja meillä on vääriä ajatusmalleja, ne pahat henget pystyvät vielä manipuloimaan meitä lihan kautta, vanhan identiteetin, vanhojen ajatusmallien kautta, ja sen tähden meidän täytyy pukeutua Jumalan koko sota-asuun. Ja kun me ollaan puettu Jumalan koko sota-asuun, niin me häädämme sielun vihollisen pois lähitaistelualueelta, mistä me puhuttiin eilen. Ja sä löydät rauhan. Ja tästä me puhumme tänään vähän tarkemmin. Elikkä Efesolaiskirje 6.11 sanoo näin, että pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Entä jos uskova ei rukoile? Entä jos uskova ei pue päällensä koko sota-asua? Voiko hän silloin Raamatun mukaan kestää perkeleen kavalia juonia? Mitä mieltä olet? Tämän mukaan ei voi. Ja sen tähden meidän täytyy vähän tutkia tarkemmin, mitä on tämä Jumalan koko sota-asun päälle pukeminen. Ja se on eri tasoista hommaa ja mä tuon niitä ajatuksia tänään vähän tarkemmin. Sen takia, niin kuin me äsken katsomme, mikä on meidän asemamme Kristuksessa, asema ja päivittäinen tila on kaksi eri asiaa. Päivittäinen tila on se, kuinka elävä meidän yhteytemme Jeesukseen oikein on. Ollaanko me uneliaita, ollaanko me palavia, onko meillä halu lukea Jumalan sanaa, onko meillä halu rukoilla, se on meidän päivittäinen tilamme. Meidän asemamme on kyllä Kristuksessa se, että me kelpaamme hänelle. Mutta jos me emme ole elävässä yhteydessä häneen, me emme ole puettuja silloin Jumalan koko sota-asuun. Ja silloin vihollinen voi tulla masennuksen muodossa, ahdistuksen muodossa, ja se voi tuoda erilaisia sairauksia niin poispäin. Ja me emme pysty silloin aina kestämään, koska se tulee ja hyökkää meidän lihamme kautta. Ja tämän takia on äärettömän tärkeää oivaltaa, että Raamattu käskee meitä pukemaan. Toi ei ole pelkästään kehotus, se on käsky. Pukekaa yllänne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Job aikoinaan sanoi, että eikö ihmisen elämä ole sotapalvelusta. Me olemme ystävät täällä maan päällä, täällä on, tää koko maapallo on pahan vallassa. Ja sen takia meidän tulee niin kuin nähdä, että uskovat ihmiset on ainoita, jotka ovat suojattuja perkeleen kavalilta juonelta. Uudesti syntymän kautta uskovan uusi sisäinen identiteetti on demonivapaata aluetta kaikissa tilanteissa. Uskovan henki ja se, missä pyhä henki on, ei voi koskaan saastua, koska pyhä henki ei voi saastua. Tämä on niin kuin ihan ehdoton. Se pitää oivaltaa. Mutta meidän lihamme, se tarvitsee ristin suojaa. Sen täytyy kuolla ristillä. Jälleen kerran otetaan tämä taivas matkaa ja tässä näin, jotta kaikki vois ymmärtää. Jumala antoi mulle kerran tämän ilmestysmajan kautta, että opeta tämä asia tällä tavalla, jotta ihmiset voisivat ymmärtää. Että meissä on uusi puoli, valoisa puoli. Ja meissä on tämä pimeä puoli liha edelleen. Meissä on uusi puoli, henki, jota Raamattu käyttää, uusi sisäinen ihminen, ja meissä on vanha ulkoinen ihminen, eli liha. Meidän lihamme ei voi kestää vihollisen hyökkäyksiä, jos se elää. Sen pitää, meidän tulee, sen takia Jeesus sanoi, että jos te haluatte seurata minua, teidän tulee ottaa joka päivä ristinne ja sitten seurata minua. Eli meidän tulee joka päivä tuomita oman liallisuutemme, oma
oma elämämme ristille, koska me emme ole enää itsemme omat. Aamen. Sä et enää elä omaa elämääsi, sä elät Kristus elämää nytten. Kristus sinussa kirkkauden toivo. Ja sen tähden, kun me tuomitsemme itsemme kuolemaan, niin vihollisella ei ole mahdollisuutta purra sinua mistään kohdin, jossa olet suostunut kuolemaan itsellesi. Kaikilla niillä elämän osa-alueilla, joilla vielä sinä elät, sinun tahtosi hallitsee, sulla on mielen linnakkeita, Jumalan sanan vastaisia ajatusmalleja, vihollinen pyrkii painostamaan ja hyökkäämään niillä alueilla sisään. Ja sen takia tämä perusajatus on tämä. Opit tuntemaan asemasi Kristuksessa. Sinun asemasi Kristuksessa on se, että sinut on jo puettu Kristukseen. Uudesti syntymä hetkellä sinut on puettu Kristukseen. Sinun asemasi Kristuksessa on myöskin vanhan luonnon puolesta se, että sinä olet kuollut. Ja sinun vanha ihmisesi on jo riisuttu pois. Alleluja. Tämä on meidän asemamme Kristuksessa. Se tarkoittaa sitä, että kun Jumala katsoo sinua, niin hän katsoo sinua sitä aseman kautta koko aika. Me itse katselemme toisiamme meidän päivittäisen tilamme kautta. Ja katselemme, että toi nukkuu, toi ei, toi nukkuu ja näin poispäin. Minä en tietysti koskaan nuku ja näin poispäin. Näin me arvioidaan ihmisiä, mutta se on vaan se tila. Mutta asema on se, mitä Jumala katsoo. Hän katsoo, Jeesus asuu tossa, mun poikani asuu tossa, pyhähenki on tossa. Hän on siis pelastettu. Eli tämä on se asema. Jumala katsoo sydämeen. Hän ei ole niin kuin ihminen, joka katsoo ulkomuotoa. Ja sen tähden meissä osa kuuluu jo valon valtakuntaan, mutta koska osa meistä kuuluu pimeyden valtakuntaan, niin meidän tulee päivittäin pukeutua Jumalan koko sota-asuun, jotta me voitaisiin kestää perkeleen kavalat juonet. Koska niin kuin te näette, täällä on tämä käärme, se pääsee puremaan meidän lihaamme, jos se liha on suojaamaton. Ja liha on suojaamaton, jos liha elää. Ja sen takia meidän tulee ottaa päivittäin tämä ristimme. Ja nyt toinen, meidän asemamme Kristuksessa on se, että meidät on puettu Kristukseen. Mutta sitten meitä myöskin kehotetaan ja käsketäänkin kasvamaan kohti hengellistä kypsyyttä. Ja kasvu kohti hengellistä kypsyyttä on myöskin sota-asun päälle pukemista. Sinut on puettu asemasi tähden Kristukseen ja sota-asuun, mutta myös hengellinen kasvu vahvistaa sitä sota-asua. Mitä enemmän tunnet Jumalan sanaa, sitä vahvempi on pelastuksen kypärä. Mitä enemmän tunnet Jeesusta, sitä vahvempi on vanhurskauden tai rakkauden haarniska. Mitä vahvempi on haarniska, sitä vaikeampi on vihollisen ampua nuolia sinun sydämeesi. Tästä on kysymys. Ja sitten myöskin vielä kolmas tekijä on päivittäinen pyhällä hengellä täyttyminen. Silloin pyhän hengen kautta puetaan tätä sota-asua ylle jokainen päivä. Ja sen tähden samalla kun pyhä henki voimaannuttaa sinun uutta identiteettiäsi, niin pyhä henki kuolettaa lihaa, tätä vanhaa identiteettiä. Se pyrkii riisumaan sinulta pois vääriä Jumalan sanan vastaisia ajatusmalleja. Ja tämän takia kolossalaiskirje sanoo näin 3:9. Älkää puhuko valheita toisistanne, te, jotka olette riisuneet pois vanhan ihmisen tekoinensa. Tämä on siis meidän asemamme Kristuksessa. Vanha ihminen on jo riisuttu. Aamen. Eli siis Jumalan henki on vienyt meidät tämmöiseen asemaan. Mutta kuitenkin vihollinen pystyy herättämään sinun lihasi henkiin kuolleista. Sillä on kyky siihen. Kun se tuo vaan omia ajatuksiaan, omia lumoavia ajatuksiaan, niin meidän lihamme voi herätä kuolleista, jos ei henki kuoleta, jos ei meissä ole sota-asua meidän ympärillemme. Ja sen takia Kolossalaiskirje 3:5 kehottaa meitä riisuutumaan joka päivä vääristä Jumalan sanan vastaisista ajatusmalleista. Jos mulla on sellainen asenne, että mulla on oikeus mennä baariin muiden kanssa laulamaan karaokea, sinne kaikkien muiden kesken, niin kuin monet nuoret uskovat tänä päivänä tekee. Tai mä voin katsella telkkarista Hannibal Lehteriä, joka on ihmissyöjä.
Taikka mä voin katsoa jotain tämmöistä järkyttävää asiaa, että kyllä mä voin, koska mä oon Kristuksessa, koska mä en ole enää lainalla, mulla on, nyt mä oon armon alla, mulla on oikeus tehdä tämmöisiä asioita. Jos uskovalla on tämmöisiä näin vääriä kierroja asenteita, hän ei voi olettaa ja odottaa, että Jumala suojelee häntä silloin. Jumala suojelee oikeita asenteita. Jumala suojelee tätä oikeaa uutta identiteettiä, joka aina ajattelee oikein. Mutta meissä on liha. Jos se elää, se ajattelee aina väärin. Jumalan sanan vastaisesti, koska Raamattu varoittaa meitä lihan mielestä. Ja sen tähden Jumala haluaa oikaista meidän vääriä asenteita. Niin kuin mä kerroin teille eilen sitä Coca-Cola-pullosta, kun sä otat Coca-Cola-pullon, niin se on ensin ihan musta, eikö niin? Tämmöinen on uskova, kun se tulee uskoon. Mutta kun siellä aletaan kaatamaan tätä raikasta vissyvettä, kuplivaa, se muuttuu pikkuhiljaa ihan kirkkaaksi. Näin käy meidänkin ajatusmallilla, kun me aletaan täyttämään itsemme Jumalan sanalla. Se on sitä Jumalan sanan vettä, niin kuin Efesolaiskirja kertoo meille, joka puhdistaa meidän ajatusmallimme ja asenteet ja motiivit ja tottumukset ja kaikki. Ja silloin meistä tulee kokonaan valoisia ihmisiä. Kokonaan valoisia ihmisiä. Ja tätä Jumala haluaa meille tehdä. Eli kun Pyhä Henki täyttää meitä päivittäin, niin Pyhä Henki riisuu lihaa. Pyhä Henki voimaannuttaja pukee Kristukseen. Tätä tapahtuu joka päivä Hengen kautta. Jos sinä rukoilet. Jos sinulla on elävä yhteys Jeesukseen. Ja sen takia muista tämä kahtia jaettu malli. Jos mä olisin menestysteologi, niin mä julistaisin vaan tätä kirkasta puolta. Ja sanoisin, että meillä ei ole enää mitään lihaa jäljellä. Jos mä olisin kärsimysteologi, mä sanoisin, että ei, minussa on mitään hyvää. Minussa on vaan tämä kurja liha. Mutta kun mä en ole kumpaakaan, mä olen molempia. Eli tuo meissä on se liha edelleen, mutta meissä on myöskin uusi luomus ja henki, joka kelpaa Jumalalle. Tasapainoinen näkökulma on kaikkein paras. Okei. Jos uskova ei ole puettu Jumalan koko sota-asuun, hän ei voi taistella sielunviollista vastaan, koska hänen lihansa on esillä. Lihallinen uskova taistelee toista lihaa vastaan, eikö niin? Eli jos mä olen lihallinen, katkera, anteeksi antamaton, laiska, uskova, välinpitämätön näistä asioista, silloin minun katkeruuteni, minun laiskuuteni on havaittamissa ja se kohtaa aina toisia laiskoja uskovia. Kun kaksi aviasiaa astiaa särkynyttä osuu yhteen ja kolahtaa näin, niin mitä tapahtuu? Aavistelkaa itse. Elikkä lihallisuus ei koskaan kykene hengelliseen sodankäyntiin, mutta uskova, joka valvoo tilansa, joka on puettu Jumalan koko sota-asuun, niin hänet viedään automaattisesti taistelemaan silloin vihollisen valtoja voimia vastaan, koska henki kuolettaa hänen lihallisuuttaan, niin hänen hengellisyytensä on astunut esiin. Ja vihollinen pitää tämmöistä uskovaa vihollisenaan. Joku on sanonut, että jos uskova on laiska uskossa, niin vihollinen ei tuhlaa ruutia eikä kuulia tämmöistä. Se on juuri. Ei, koska tällainen uskova on tehoton ja hän ei pysty hengelliseen sodankäyntiin. Okei. Nyt Paavali, kun hän puhui Efesolaiskirjeessä, niin hän tarkoitti nimenomaan roomalaisen sotilaan varusteita. Ja nyt tämä on erittäin tärkeä asia. Mä toivon, että te kaikki nyt keskitytte ja muistatte tämän, mitä mä sanon. Sillä hetkellä, kun sä oot tullut uskoon, sinun sisäinen ihmisesi on puettu koko sota-asu. Ja tähän vihollinen ei pysty puremaan eikä hyökkäämään ja käymään tähän uuteen identiteettiin käsiksi. Mutta meidän lihamme sattuu olemaan tässä tämän hengen ympärillä. Ellei Jumalan henki kuoleta ja riisu sitä pois edestä, jotta tämä sota-asu pääsee astumaan esiin. Nyt on hyvin tärkeä asia tämä. Monet ajattelee, että kun minä rukoilen, joka aamu se sota-asu tulee tuolta jostakin ja puetaan mun päälleni. Ei tule. Se on sinussa. Aamen. Tämä on erittäin tärkeä asia oivaltaa. Sä et aamulla herää, että sä ajattelet, että Herra, voitko lähettää sen kypärän taas ja voitko lähettää sen miekan? Ei, se on sinussa jo. Ja tämä koko opetus on rakennettu sen asian ympärille. Eli tämä on niin kuin erittäin tärkeä asia oivaltaan.
Vanha ulkoinen ihminen on koko aika sielun vihollisen vaikutuksen alainen, jos uskova ei elä ja eikä ole täynnä pyhää henkeä. Sen takia ensimmäinen pyhällä hengellä täyttyminen uudesti syntymisen jälkeen on äärettömän tärkeää. Monesti sen merkkinä on kielellä puhumisen lahja, mutta ei aina. Minä en edusta sellaista opetusta ja sellaista oppia, että kielellä puhuminen on ainoa merkki pyhällä hengellä täyttymisestä, koska se ei ole. On muitakin merkkejä. Yksi merkki on se, että sana alkaa avautumaan. Yksi merkki on se, että tulee valtava into rukoilla. Ja ylipäänsä se, että kun se pyhä henki täyttää uskovan, niin silloinhan lähde avautuu, eikö niin? Ja kun sulle tulee kiitosta ja ylistystä, niin lähde on auki silloin. Mutta kielellä puhumisen lahjaa kannattaa tavoitella. Se on erittäin tärkeä lahja, koska kielellä puhuva rakentaa itseään. Ja se on kieli, jota saatana ei ymmärrä. Kun sä rukoilet, se ei pysty estämään. Se on kieli, jolla sinä puhut puhdasta kieltä. Ja vihollinen ei ymmärrä, että sä pystyt kiroamaan ketään, kun sä puhut kielillä. Jos sua oikein potuttaa joku henkilö, sä oot oikein vihollinen, niin puhu kielillä, et voi kirota ketään. Eikö se ole mahtavaa? Hienoa! Ensimmäinen Johanneksen kirje ja 5.18 sanoo meille näin. Me tiedämme, ettei yksikään Jumalasta syntynyt tee syntiä. Vaan Jumalasta syntynyt pitää itsestä sitä vaari, eikä häneen ryhdy se paha. Amen. Eli tämä uusi luomus sinussa on syntynyt Jumalasta. Mutta tämä liha ei ole syntynyt Jumalasta. Se on syntynyt sinun isästäsi ja äidistäsi. Tässä on se ero, eikö niin? Amen. Mutta tämä puoli sinussa on syntynyt Jumalasta. Amen. Ja siihen ei paha ryhdy. Pahalle ei ole oikeuta tälle alueelle päästä ollenkaan, koska se on Jumalan hengen valtaama. Amen. Pahalle on mitään. Jeesus sanoo, että sieluvihollinen tulee, mutta minussa hänelle ei ole mitään. Amen. Ei ole mitään oikeutta vihollisella päästä tänne sinun henkeesi, sinun uuteen sieluusi, sinun uuteen identiteettisi käsiin. Mutta tämä liha, mutta tämä kurja liha meissä, se tarvii sen ristin joka päivä ja pyhällä hengellä täyttyminen tuo ristin meidän elämäämme joka päivä. Tuoreen muistutuksen siitä, mitä Jumala haluaa sinun tekevän ja minkälaisia valintoja Jumala haluaa sinun tekevän kunakin päivänä. Me nähdään tässä, että ei yksikään Jumalasta syntynyt tee syntiä. Sinun hengellinen identiteettisi ei Raamatun mukaan tee syntiä. Se ei voi tehdä syntiä, se on vapaa synnistä. Ongelma on se, että jos meidän lihamme saa elää, niin se kyllä osaa tehdä syntiä. Ja mä toivon, että sä ymmärrät tämän kaksijakoisen mallin, koska Raamattu osoittaa meille tämän kaksijakoisen mallin ihan selvästi. Roomalaiskirjan luku 6 puhuu kahdesta tahdosta, eri tahdosta. Ja Raamattu puhuu hengen mielestä ja lihan mielestä. Ja ne ei ole sama asia, vaan ne on eri asioita. Toinen on lihan mieli ja toinen on hengen mieli. Toinen on yhtä Jeesuksen kanssa, toinen on yhtä saatanan kanssa. Koska meidän lihamme on liitossa saatanan kanssa. Ja sen takia sen pitää kuolla. Ja tästä on kysymys. Okei. Eli mitä esteitä uskovalla voi olla sota-asun päälle pukemiseen? Eli nyt kun, niin kuin mä sanoin äsken, sota-asu on jo sinussa. Ja kun sinä rukoilet, se sota-asu tulee esiin. Amen. Henki tulee esiin ja liha kuoletetaan ja riisutaan edestä pois. Tästä on kysymys. Eli apostolien teossa luvussa 8 puhutaan noita Simonista, mihin mä lyhyesti viittasin jo. Eli noita Simonin mieli oli vihollisen sitoma. Hän oli uudesti syntynyt, näin minä uskon. Ja näin uskoi myöskin Filippus. Ja sen tähden hän kastoi noita Simonin. Ja tämä Simon oli harjoittanut noituutta ja sen takia hänen mielensä oli täysin vihollisen hallintavallan alla vielä. Ja kun Pietari ja Johannes tulee sitten tänne Samariaan, siellä on iso herätys ja Filippus on juuri kastanut noita Simonin. Niin Simon näkee, että kun nämä kaverit laskee kätensä jonkun päälle, niin ne täyttyy pyhällä hengellä nämä apostolit. Ja hän yrittää ostaa sitä lahjaa vielä rahalla. Se oli hänen tapansa toimia, koska varmaan noita piireissä toimittiin tällä tavalla.
Mutta Pietari sanoo näin, että menkööt raasi sinun kanssasi kadotukseen, koska luulet Jumalan lahjan olevan rahalla saatavissa. Ei sinulla ole osaa eikä arpaa tähän sanaan, sillä sinun sydämesi ei ole oikea Jumalan edessä. Kumpi sydän? Minä väitän, että tarkoitti nimenomaan sitä vanhaa lihallista sydäntä. Minä uskon, että Noita Simon oli tullut uskoa ja saanut uuden identiteetti, mutta silti hän oli täynnä katkeruuden sappea ja kiinni vääryyden siteissä. Eli näin voi myöskin uskovalla olla, ja sulla saattaa olla myöskin tilanteita, että sä et ole voinut täyttyä pyhällä hengellä viime aikoina. Ja siellä voi olla niitä vääriä ajatusmalleja, ne voi olla esteitä. Myöskin voi, niin kuin Matteus 9.14, Jeesus sanoi, että uutta viiniä ei lasketa vanhoihin leileihin. Eli vanhat leilit on yhtä kuin liha, uudet leilit on yhtä kuin sun uusi identiteetti, se henki. Uusi viini lasketaan sinne henkeen, uutta viiniä ei lasketa meidän lihamme. Jos me ajatellaan, että Herra täytä mua pyhällä hengellä, että mä saan voimaa kattella salkkareita. Ei se homma niin mene, ystävät. Ei Jumala anna meille voimaa kattella sitten oikein monta jaksoa salkkareita tai jotain muuta. Jumala antaa sulle voimaa tutkia Jumalan sanaa ja rukoilla. Siihen se into ja palavuus tulee. Ei se television katsomiseen tule tai bilettämiseen. Sieluvielinen antaa voimaa bilettämiseen. Jos meillä on tämmöinen väärä asenne, että mä voin uskovana tehdä vähän mitä vaan ja Jumala suojaa mua aina kaikissa tilanteissa, niin ei voima virtaa tämmöiseen asenteeseen. Sitten voi olla yksi syy, miksei uskova täyty pyhällä hengellä, että ei ole halua etsiä, kolkuttaa ja anoa. Jeesus sanoi, jokainen, joka etsii, kolkuttaa ja anoo, hän saa. Hän saa. Eli etsivä löytää, anova saa ja kolkuttavalle avataan. Sitten voi yksi syy olla se, että uskonelämän perustiedot vielä tästä pyhällä hengellä täyttymistä puuttuu. Ei tiedetä, mitä on pyhällä hengellä täyttyminen. Eli se voi olla myöskin, kun Paavali oli siellä Efesossa, apostolien teot luku 19, ja hän sitten oli Korintossa, kun Apollos oli Korintossa, tuli Paavali kuljettua läpi ylämaakuntien Efesoon ja tapasi siellä muutamia opetuslapsia. Ja hän sanoi heille, saitteko pyhän hengen silloin, kun tulitte uskoon? Niin he sanoivat hänelle, emme ole edes kuulleet, että pyhä henki on olemassakaan. Eli tämä on nyt sitten monien ongelma. Mä oon monilta nuorilta kysynyt, että onko sulla kielenpuhumisen lahja? Ne sanoo, että ei ole. No, haluatko sen? No, en mä tiedä oikein. Jos tämmöinen asenne on, niin hän, ihminen voi täyttää pyhällä. Hän voi saada kielenpuhumisen lahjaa. Jos ei etsi mitään, jos ei ano mitään, jos ei ole mitään kaipausta. Voi olla, että väärät leilit on täynnä maailmaa. On niin täynnä maailmaa. On niin paljon huomiota tässä maailmassa, vaikka onkin uskossa. Ei voi täyttyä pyhällä hengellä. Meidän täytyy niin kuin arvostaa tätä taivaallista lahjaa enemmän kuin mitään muuta. Niin silloin me saadaan se. Meidän täytyy nähdä, että Jeesus on kaikki kaikessa meille. Niin silloin hän täyttää sut pyhällä hengellä. Hän varmasti täyttää, jos hän näkee, että me arvostamme tätä valtavaa lahjaa, mikä hän on meille antanut ikuisen elämän. Mutta vihollinen on ovella. Se tulee lumoavalla tavalla tässä ja tekee tästä maailmasta niin kauniin, niin hienon meille, että me katsotaan sitä niin kuin Eeva siellä tiedonpuun alla ja onko Jumala todellakin sanonut, että ei sulla ole oikeutta lähteä nyt bilettään. Kyllähän sä voit lähteä hyvänen aikaa, että kaikkihan meille on luvallista ja kaikki ei rakennu, mutta rakentaahan se sua, kun sä siellä tanssit. Sehän rakentaa sun tanssitaitojasi ja kaikkea siellä, kun sä meitä laulaa, niin sehän rakentaa sun äänihuuliasi ja kyllä sä voit mennä ja vihollinen houkuttelee. Ja liikuntaa, niin. Näin se toimii. Okei. Eli nyt tämä tärkeä pointti. Uudesti syntymisen seurauksena sä olet saanut koko sotaa sun uuden luomuksen ylle. Mutta pyhällä hengellä täyttymisen seurauksena sotaasu tulee esiin. Se tulee esiin sinun sydämesi kätköistä. Hengellisyys astuu esiin, lihallisuus kuoletaan ja menee kätköihin. Ja sinä olet valmis sotaan. Sä olet valmis vastustamaan perkelettä ja se pakenee. Jos me lihallisena uskovina yritetään vastustaa perkelettä, niin se ei pakene vaan nauraa. Ja tämä on tärkeä asia oivaltaa. Ja ensimmäinen tessalonikalaiskirje sanoo meille näin, että Tessalonikalaiskirje
Te veljet, ette ole pimeydessä niin, että se päivä voisi, siis Herran päivä voisi yllättää teidät niin kuin varas. Sillä kaikki te olette valon lapsia ja päivän lapsia. Me emme ole yön emmekä pimeyden lapsia. Älkäämme siis nukkuko niin kuin muut, vaan valvokaamme ja olkaamme raittiit. Kuinka me voidaan valvoa ja olla raittiita, tervejärkisiä, selväjärkisiä, siten että me rukoilemme. Jeesus sanoi, että teidän tulee lakkaamatta rukoilla eikä väsyä. No mites tää on mahdollista sitten? Jumalan armon kautta se on mahdollista. Ja sitä kautta, että uskova alkaa oivaltamaan, että rukoushan onkin rakkautta. Se ei olekaan suorittamista. Se ei olekaan jotain kauheata listojen vääntämistä ja voi että tätä hirveätä rukoustyötä, kun ei jaksa millään pitää ottaa kohta lomaa Jeesuksesta, kun tää on niin pystytä. Eihän se nyt tämmöstä ole. Se on rakkautta ja se on sitä, että sun on hyvä olla, sulla on rauhallista olla, sulla on lepopaikka, sulla on ihmeellinen yhteys hänelle. Tätä Jumala haluaa antaa meille. Sillä ne, jotka nukkuvat, ne yöllä nukkuvat, jotka juovat itsensä juovuksiin, ne yöllä juovuksissa ovat. Nyt tällä on tärkeä kohta. Mutta me, jotka olemme päivän lapsia, olkaamme raittiit. Ja olkoon pukunamme uskon ja rakkauden haarniska ja kypärinämme pelastuksen toivo. Kuunnelkaapa tarkkaan. Sillä ei Jumala ole väärännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Jos minä siis en ole puettu koko sota asuun, niin minut on määrätty vihaan. Monet yhdistää tämän kohdan vain Herran päivään. Mutta tämä voidaan tulkita myös niin, että jos minä en pukeudu, niin vihollisen viha tulee minun ylleni. Ja tämä on tärkeä asia oivaltaa. Kun sinä olet puettu Jumalan koko sota-asuun, ja tämä sota-asu on tullut astunut esiin, niin vihollinen portit, tunneportit, tunnealueen portit ja tahtoalueen portit on suljettu. Vihollinen ei pääse käsiksi. Se ampuu nuolia kaukaa, pahoja ajatuksia kaukaa, mutta se ei pääse lähitaistelu etäisyydelle, niin kuin perjantaina katsottiin sitä vähän tarkemmin. Eli tämä on tärkeä asia oivaltaa. Uskovan perusolotila ei ole jatkuva kaos, vaan rauha, rauha. Ja sen takia pitää tavoitella nimenomaan sitä. Eli koko sota-asun päälle pukeminen on prosessi, jossa varaudutaan pahoja päiviä varten, koska pahoja päiviä tulee. Ja sen takia ensimmäinen vaihe, kun aletaan pukemaan sota-asua päälle, on uudesti syntyminen ja uusi asema Kristuksessa. Silloin sä oot saanut sen sota-asun. Toinen vaihe on, että sä oot täytyt ensimmäisen kerran pyhällä hengellä, se sota-asu tulee, astuu esiin. Ja sitten kolmas vaihe on päivittäinen pyhällä hengellä täyttyminen ja sitten vielä hengessä vaeltaminen. Ei pelkästään se, että aamulla saat täynnä pyhää henkeä, wow, mutta se, että sä pystyt myös säilyttämään sen, pysymään Kristuksessa pitkin päivää. Ja sitten neljäs vaihe on hengellinen kasvu ja sota-asun vahvistaminen. Sota-asu myös muuttuu arvokkaammaksi. Minä uskon näin. Vaski, hopea, kulta ja näin poispäin. Mutta en nyt sitä halua enempää tuoda sitä ajatusta. Mutta tärkein on tämä, että uskova, joka on pukeutunut sota-asuun, sota-asu on astunut esiin, hänen päällensä voidaan laskea tulikaste. Jumala kastaa meidät pyhällä hengellä ja tulella. Ja tulikaste tuo armolahjojen toiminnan mukanaan. Joku saattaa ihmetellä, että miksi mun armolahjani toimii seurakuntayhteydessä, mutta kun mä menen kotiin, näkyjä ei tule, Jumala ei puhu. Mutta kun mä tuun seurakuntaan, mä saan näkyjä ja Jumala puhuu. Se johtuu siitä, että tulikaste vaikuttaa seurakunnassa ja sä koet hengellä täyttymistä seurakunnassa, mutta kun sä menet kotiin, niin sä et täytykään päivittäin yöllä hengellä, niin sä et saa sitä tulikastetta yllesi silloin. Jokainen, joka päivittäin täyttyy pyhällä hengellä ja jos sota-asua on tullut esiin, hänen päälle voi Jumala laskea tulikasteen aina, kun Jumala haluaa toimia sinun kauttasi. Aina. Okei. Ja nyt lähdetään sitten pukemaan päälle sota-asua. Ja nyt on erittäin tärkeä pointti tämä. Seisokaas verbi on aoristimuodossa.
Nyt kreikan kielessä on kaksi muotoa tälle verbille. On kestopreesis, joka tarkoittaa jatkuvaa tekemistä. Auristi taas tarkoittaa sitä tapahtumaa, joka on joskus tapahtunut, mutta on edelleen voimassa. Ja sen takia se sanotaan auristin muodossa, seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä. Se tarkoittaa sitä, että kun sä oot tullut uskoon, sinulle on annettu totuuden vyö. Ja nyt kun sinä täytät pyöllä hengellä, sinä tuot sen vyön esiin. Kuinka sinä tuot vyön esiin tuomalla totuuden esiin itsestäsi, elämästäsi? Jos me tuodaan koko ajan valhetta, kun me tullaan kokouksiin. Rauhaa, veli, rauhaa, sisar, kuinka menee? Sanomattoman hyvin. Ja kuitenkin siellä kotona ei ole mitään muuta kuin vaimo ja silmä mustana tai jotain vastaavaa. Eihän tämä ole mitään totuuden esituomista. Meidän täytyy olla avoimia. Jos me valossa vaellamme, niin meillä on yhteys keskenämme, sanoo sana. Jos me emme vaella valossa, niin meillä ei ole yhteyttä, emmekä me ole pukeutuneet silloin totuuden vyöhön. Jos me valossa vaellamme niin kuin hän on valossa, niin meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ja sen takia sun täytyy oivaltaa, että sinä omistat totuuden vyön, se on sinun asemasi Kristuksessa. Sinulla on oikeus, velvollisuus, kyky ja voima puhua totta itsestäsi ja muista koko ajan. Ja tämä on tosi tärkeää. Ensimmäinen varuste, joka puetaan päälle, on totuus. Jos meillä on valhetta elämässämme, me näytellään asioita, tullaan näyttelemään tänne. Ollaan erilaisia täällä kuin työpaikalla. Työpaikalla kirotaan, täällä ylistetään Herraa. Työpaikalla juoretaan toisista, mennään sinne ja puhutaan pahaa muista työntekijöistä. Ja täällä ylistetään Herraa, kotona ollaan kuin pellossa. Ja tämä johtaa siihen, että ihminen on näyttelijä. Ja tämä johtaa siihen, että hän ei ole pukeutunut Jumalan koko sota-asuun, koska se lähtee totuudesta liikkeelle. Ja sen tähden ainoastaan totuus tekee vapaaksi. Ja jos meillä on totuus itsestämme, me ollaan avoimia, rehellisiä itsestämme, niin silloin meillä on myöskin totuus Jumalasta, mikä on todellinen, aito Jumalakuva. Tosi monilla on tänään täysin kieroutunut Jumalakuva. Jumala, joka sallii mulle melkein mitä tahansa, minun pieni Jumalani, joka on mulla laatikossa, tämä minun pieni Jumalani siunaa minua, teen minä ihan mitä sitten tahansa. Tällainen on monilla asennut tänä päivänä. Ei se toimi, meidän Jumalamme on valtavan suuri ja me ollaan ihan käsittämättömän pieniä. Mutta me ollaan silti rakastettuja Kristuksessa ja me ollaan arvokkaita Jeesuksen tähden. Ja hän haluaa, että meistä tulee tämä totuus esiin, koska hän on laittanut meitä totuuden siemenen. Ja hän on antanut meille totuuden sanan. Ja sen takia hän haluaa, että me syömme tätä totuuden sanaa, jotta tämä totuuden siemen kasvaisi ja voimistuisi. Että lopulta sinä vihaisit vääryyttä kaikesta sydämestäsi. Tämä Jumala haluaa meitä viedä koko ajan. Ja sen takia, että 3. Johanneksen kirje ja 4. nimenomaan puhuu tästä, että minua ilahdutti suuresti, kun veljet tulivat ja antoivat todistuksen sinun totuudestasi, kirjoittaa Johannes Kaijukselle, niin kuin sinä totuudessa vaellatkin. Totuus, avoimuus, aitous. Jos menee huonosti, niin sanoo, että huonosti menee. Että kerta kaikkiaan nyt ei ole, mutta emme nyt ole siitä ihan varmaa, että koska kannattaako kaikille nyt sitten ihan sielunhoidollisia asioita ruveta revittelemään. Aivan. Mutta olla silti avoin, että jos on huonolla tuulolla, niin näyttää sitten sen, että kerta kaikkiaan, että ei yritä siinä hymyillä, vaan sanoa, että mulla on nyt niin paha olla, että mä pystyn hymyilemään, että rukoile mun puolestani, sitähän se apu tulee. Jos mä tuun tänne näin ja hymyilen ja sydän huutaa, että auttakaa mua, niin eihän kuka sulla voi auttaa. Ei Jumalakaan voi auttaa, jos me emme avaudu ja kerro hänelle, että Herra, mä olen nyt langennut tällä alueella ja kerta kaikkiaan mun koko hengellinen elämä on aivan kuiva kuin peduinin sandaali, ei tästä tule mitään. Totuus tekee vapaaksi, ainoastaan. Meidän täytyy olla avoimia, meidän täytyy olla rehellisiä. Toinen yksi asia on mikä kanssa, niin totuus sielun vihollisesta. Tänä päivänä on niin väärä kuva. Mä oon nähnyt ihmisiä, jotka suhtautuu sielun viholliseen kevyesti sillä tavalla, että halveksii sitä. Se on voimakas olento. Se on ovela olento. Ei kannata halveksia vihollista koskaan.
kannattaa suhtautua sielun viholliseen sillä tavalla, että minä en pärjää sille ilman Jeesusta. Mä tarvin Pyhän Hengen avun kaikkiin mun valintoihin, kaikkiin mun tilanteisiin, silloin minä kestän. Ja sen takia totuus on monimuotoinen tässä. Olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska, ja niin kuin ensimmäinen tessalonikalaiskirja kertoo, myöskin uskon ja rakkauden haarniska. Nyt tämä haarniska suojaa, eikö niin, vatsan ja rintakehän alueen, joka on sydämen alue, joka puhuu meidän tunteistamme. Vihollinen pyrkii aina ampumaan nuolia kohti sinun sydäntäsi, koska se pyrkii tunteiden kautta käymään meidän elämään. Se pyrkii silloin hyökkäämään sinun kimppuusi, kun sä olet kaikkein heikoimmillasi, kun sä oot väsynyt, kun sä oot nälkäinen, kun sä oot nukkunut huonosti, kun sua potuttaa ja kun sua on jollain lailla loukattu ja saat sun tunteessa on pinnas, silloin se tulee. Se tietää oikeat hetket. Mutta kun sinä pukeudut koko sota-asuun ja sulla on tää oikean mielisyyden ja syyttömyyden haarniska yllä. Se tarkoittaa sitä, että sä tiedostat koko aika asemasi, minä kelpaan Jeesukselle. Mä olen Jumalan lapsi, koska mä olen uudesti syntynyt. Eli tuo se haarniskasi esiin uskomalla siihen, että sä kelpaat. Sä kelpaat sen tähden, että sinä olet tullut uskoon, sä kelpaat. Sä olet suojattu. Vihollinen ei pääse sinun henkeesi millään tavalla, koska sulla on tää haariska olemassa jo. Se on olemassa siellä. Amen. Ja nyt kun sä rukoilet, että täytyy pyöllä hengellä, niin tää haariska suojaa sinua ja kuolettaa sun lihas. Vihollinen ei saa mitään otetta koko sun olemuksesta. Eikö se ole mahtavaa? Amen. Sä oot suojattu, jos sinä elät oikeaa mielistä elämää. Amen. Sen takia vanhurskauden haariska edellyttää sitä, että me tehdään Jumalan sanan mukaisia valintoja. Ei voida olettaa, että vanhurskauden oikean mielisyyden haariska suojelee meitä, jos me ollaan väärämielisiä. Vai mitä? Monet ajattelee kuitenkin tällä tavalla, että Jumala suojelee mua. Jumala suojelee mua, jos mä ajan ylinopeutta, 200 moottoritiellä. Kyllä Herra suojelee tässä. Ei varmaan suojele. Ja sen takia meidän täytyy niin kuin nähdä se, että jos me rikotaan tahallamme lakia, me ei voida olettaa, että vihollinen suojelee meitä. Jos me ollaan oikeamielisiä, me toimitaan silloin aina Jumalan sanan mukaan. Ja silloin me voidaan luottaa siihen, että hän suojelee meitä. No mitä sitten, jos me ei aina onnistuta siinä? Jumalalle riittää, että sä pyrit hyvään. Pyrit, se pyrkimys hyvään, se tahto hyvään, se riittää hänelle. Me ei aina onnistuta. Mutta kun sulla on pyrkimys hyvää, että sä haluat sitä hyvää siellä perheessä, sä haluat, että sulla on se rauha siellä perheessä, ja välillä tulee sitä riitaa, sä meet Herran eteen, mutta Herra, mä pyrin hyvää, Herra sanoo, se riittää. Sä pyrit hyvää, se riittää. Aina ei onnistuta, mutta silloin onnistutaan, kun Herra antaa erityisen semmoisen siunauksen siihen. Eli tää on niinku tärkeä oivaltaa, että sä olet hyväksytty ilman tekoja, se on sun asemas. Ja sä oot suojattu nyt sen aseman tähden, että sulla on vanhurskauden haarniska sen tähden, että sinä olet Jumalan lapsi. Ja nyt jos sä rukoilet, täytyt pyhällä hengellä, niin se haarniska tosiaan tulee sinun ulkopuolellesi, eikä vihollinen pääse sinun lähellesikään. Kuinka kauan kestää rukoilla, että saa hengen täyteyden? Minä itse voin puhua vain omasta kohdastani, minun kohdallani noin tunti määrätiosta rukousta joka aamu saa aikaan sen. Mä olen huomannut sen, että mun kohdallani se on näin. Mä rukoilen määrätietoisesti ja mä rukoilen vain ja ainoastaan yhtä asiaa, että taivaat avautuu, että sota-asu tulee esiin, että mä koen vapautta hengessä, että mä koen keveyttä hengessä, että mä koen mielen rauhaa. Ja mä en rukoile aluksi kenenkään muun puolesta, mä rukoilen vain sitä, että mä täytyn pyhällä hengellä. Vain sitä, se vain kiinnostaa mua. Ja sen jälkeen, kun mä pääsen henkeen, sitten pyhä henki alkaa ohjaamaan. Sitten pyhä henki antaa ideoita, kenen puolesta rukoilla. Silloin mä rukoilen hengessä ja totuudessa. Jumala on henki. Häntä pitää rukoilla hengessä ja totuudessa. Täytyy siis ensin päästä henkeen, jotta voi rukoilla hengessä ja totuudessa, eikö niin? Ja sen takia, niin kuin mä sanoin, joskus Herra lähestyy yöllä, aamulla, ja sä oot siinä hengessä heti. Sä oot ihan heti siinä, ei tarvi odottaa, Herra tulee, sä oot heti hengessä. Joskus ei ole näin, joskus on hirveä vastustus, joutuu rukoilla hirveästi, ja joskus
tässä on mennyt 2 tuntia, että eihän tästä tule mitään. Täytyy ylistää palvoa ja sitten tulee yhtäkkiä läpimurto, vihollinen antaa periksi, koska vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Tai teidän luotanne. Ja näin se ei saa antaa periksi, ystävät. Meidän täytyy koko ajan muistaa, että vihollinen on lähellä. Jumala antoi mulle sellaisen lahjan vuonna 98 keväällä. Hän avasi mun silmäni ja kun mä rukoilen, mä näen hengen maailmaa sillä tavalla, että mä aika usein näen vihollisen kasvoja. Välillä enkeleitä, mutta aika usein vihollista. Ja se on muistutus mulle jatkuvasti siitä, että vihollinen on koko aika läsnä. Jumala muistuttaa koko aikaa, että hei, valvo tilasi. Valvo tilasi. Sä et ole vielä päässyt perille. Me vielä päässyt perille. Nyt tulee valvoa tässä koko aika tätä tilaa. Koska tämä petollinen on sydän ja paha ilkinen, myös minun sydämeni. Ja sen takia Jumalan hengen täytyy kuolettaa sitä, että tämä Jumalan sydän astuu esiin, joka ei ole petollinen. Eikä minun uusi sydämeni ole myöskään petollinen, se on Kristuksessa. Ja sen takia myöskin tämä vanhurskauden haariska muistuttaa sinua, että sinun ei tarvi hävetä. Sä voit vapautua. Jeesus kantoi sinun häpeäsi ja sinun syyllisyytesi ristille. Siitä tämä vanhurskauden oikeamielisyyden haariska muistuttaa. Jos sinulla on pyrkimys hyvään, jos sinä haluat elää puhdasta ja pyhää elämää, vaikka sinä lankeilet välillä, niin sinä välittömästi tunnustat syntisi, menet Jeesuksen eteen, tunnustat syntisi ja Jeesuksen veri puhdistaa. Hän haluaa vapauttaa sinut syyllisyydestä ja häpeästä. Ja silloin kun uskovaan sota-asu on hänen ympärillään, niin tämä syyttäjä, joka syyllistää, tuo sitä häpeää, on kaukana ja sä et tunne, etkä koe häpeää. Jos uskova elää koko aika tilassa, jossa hän kokee syyllisyyttä ja häpeää, syyttäjä on lähellä. Silloin hän ei ole pukeutunut koko sota-asuun. Tämä on erittäin tärkeä asia oivaltaa. Okei. Sitten olkoon kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Jälleen kerran sinulla on nämä rauhan kengät jo. Sun ei tarvi olla riidan haastaja. Sun ei tarvi olla se, joka aina menee ja haastaa riitaa. Sä voit olla rauhan tekijä. Sut on kutsuttu rauhan tekijä. Sulla on rauhan kengät jalassa. Ja sulla on myös alttiuden kengät jalassa. Se tarkoittaa sitä, että sinut on kutsuttu olemaan altis palvelemaan Jeesusta, palvelemaan lähimmästä, palvelemaan puolisoa, eikä olemaan semmoinen, että siunaa miuta nytte. Kun mä olen se musta aukko. Jos sä olet musta aukko, niin tämä musta aukko on tukittava. Se on kerta kaikkiaan käsiteltävä niin, että tämä musta aukko sinussa muuttuu elävän veden lähteen. Erittäin tärkeä asia. Mä en syyllistä ketään, joka kokee sitä, että hän kokee olevansa musta aukkoa, että hän tarvii sitä rakkautta, hänelle ei ole yhtään mitä antaa. Se pitää käsitellä, se pitää mennä Herran eteen, se tarvitsee sielun hoitoa. Älä päästä seurakunnan vanhimpia sielunhoitajia vähällä. Mä tarkoitan tällä sitä, että silloin on mentävä ja etsittävä itselleen sielunhoitaja oikeasti ja sanottava, otettava kiinni ja auta mua! Mä olen heikko, mä olen haavanen, mä olen rikkinäinen, mä tunnustan sulle, rukoilkaa mun puolestani. Ihmiset kätkee asioita ja vuosikausia ne kätkee niin kuin Adam ja Eeva. Ja sitten on rikkinäisiä, heillä on ongelmia, ei pääse eteenpäin. Miksi? Koska hävetään, häpeä koko ajan. Jumala haluaa vapauttaa häpeästä. Jeesus kantoi sun häpeän ristille 2000 vuotta sitten. Ja nyt hän haluaa sinun oivaltavaa, että sinulla on nämä alttiuden kengät jo. Hän haluaa sinun näkevän, että sinussa on jotain aivan tervettä, jos sä et ole se sairaan identiteetti, joka aina vaan tuo sitä, että mä olen niin surkea, mua lapsuudessa käytettiin hyväksi ja mulla on tämä ja nämä ongelmat. Se on ihan totta, varmasti on näin. Mutta sinussa on nyt tämä uusi luomus, joka on terve. Miksi katsot koko aika sitä vanhaa? Siksi, koska sinua ei ole päästetty vapaaksi niistä demoneista, jotka vievät, muistuttavat sinua koko aika siitä eilisestä. Sinä tarvitset vapautusta, kun sä oot saanut vapautuksen, sinun huomiosi kääntyy Jeesukseen ja sitten kun... Mitä siellä sanotaan? Jotka häneen katsovat, ne säteilevät iloa. Ja jos uskova ei säteile iloa, niin hän katsoo jotain muuta kuin Jeesusta, eikö niin? Ja sen tähden
meille on annettu nämä alttiuden kengät jo jalkaan. Roomalaiskirja kertoo meille 10.15 ja sanoo näin. Kuinka kukaan voi julistaa, ellei ketään lähetetä? Niin kuin kirjoitettu on, kuinka suloiset ovat niiden jalat, jotka hyvää sanomaa julistavat. Kuinka suloiset ovat niiden jalat. Ja sen tähden, kun sinä rukoilet ja täytyt Pyhällä Hengellä, niin sinulle tulee halu palvella. Ajatelkaa, kuinka paljon, kuinka kodeissa, perheissä olisi niin kuin rauhallista ja ihanaa, kun se olisi se jatkuvasti halu palvella toista. Että mä odotakaan, että mua palvellaan, vaan mä palvelen. Mä palvelen. Joku ajatellaan, että sitä aletaan käyttämään hyväksi. Joo, voi olla aluksi. Mutta sekin voi olla hyvin nöyryyttävää ja se nöyryyttäminen voi olla hyvinkin rakentavaa. Hyvinkin rakentavaa. Teettekö, mikä meitä rikkoo perheessä kaikkein eniten? Itsekkyys. Itsekkyys. Minä haluan, että mua palvellaan. Minä haluan, että minua kuunnellaan. Minä haluan olla se, joka määrää. Minä. Ja tämä minä, me ollaan kuultu sitä aivan liikaa. Ja sen takia Jumala haluaa, että me opimme palvelemaan. Palvelemaan kaikilla elämän osa-alueilla. Ja se, mitä se saa aikaan? Sellainen henkilö, joka palvelee koko aika, semmoinen henkilö on rakastettava henkilö. Se on vaan automaattisesti näin. Kyllä on mahdollista, että sitä ensi alkuun käytetään hyväksi, mutta meidän täytyy muistaa koko aika, Herra sotii meidän puolestaan. Herra näkee, kuka tekee oikein, ja hän siunaa sitä, joka tekee oikein. Ja se on erittäin tärkeä asia oivaltaa. Olkoon kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Halu rakentaa rauhaa, autuaita ovat ylionnellisia, siunattuja ovat rauhan tekijät, sillä heidän pitää Jumalan lapsiksi kutsua. Okei. Kaikessa ottakaa uskon kilpi. Jälleen auristi muodossa. Ottakaa. Se on sinussa jo, koska se on se uskon kilpi olemassa, mutta silti sun pitää ottaa se. Miten? Avautumalla Jumalan hengelle. Vapauttamalla Jumalan henki. Vapauttamalla Jumalan voima. Niin, että tämä Jumalan voimavirta alkaa ympäröidä. Tämä elämänveden lähde, joka Jeesus lupasi antaa meille ja antoi jo, kun me tultiin uskoon. Se avautuu ja se lähtee pulppuamaan ja silloin tämä uskon kilpi astuu esiin. Ja silloin se epäuskon henki väistyy ja silloin astuu uskon asenne esiin. Ja uskon asenne on aika mahtava. Ja huomaatteko, koko aika me ollaan menty eteenpäin, on puettu enemmän varusteita. Ei voida ensimmäisenä ottaa uskon kilpeä esiin. Ensimmäisenä otettiin totuuden yö. Ensin lähdettiin totuudesta liikkeelle. Sitten tuli, kun oltiin huomattu, että nyt mä olen aito, avoin, reellinen, niin nyt mä voin nähdä, että minulla on oikeamielisyyden haarniska. Mä kelpaan. Miksi mä näen ja tiedän kelpaavani, koska mä olen rehellinen, aito? Näin se järjestys menee. Seuraavaksi tulee sitten, kun mä koen, että mä oon hyväksytty, mä oon rehellinen, aito. Nyt sitten minä otankin nämä rauhan kengät. Nyt mä koenkin, koska mä koen olevani niin rakastettu, kun mä kelpaan, niin mä menen ja autan muita ja palvelen muita. Huomaatteko, järjestys menee tällä tavalla eteenpäin koko aika. Ja seuraavaksi, nyt kun sinä lähdet palvelemaan ja sulla on alttiuden kengät jalassa, niin sitten tulee se uskon kilpi. Tulee se uskon henki. Niin paljon on epäuskoa, mutta sinä voit tuoda uskon hengen paikalle. Amen. Niin paljon on epäuskoa, mutta sinä voit tuoda uskon sanoja siihen paikalle. Amen. Kun ihmiset on negatiivisia ja sanoo, ei tuu mitään, niin sä voit sanoa, että ei niin, kyllä kun mä katson sua, niin ei tukka mitään, katsotaan Jeesus. Eikö näin? Amen. Eli usko on luottamus, luja luottamus Jeesus nimen voimaan pimeässä. Niin me kaikki on uskon sankareita valossa. Jos herätyksen henki tulee paikalla ja valtava Jumalan poika voima, niin kaikki on uskon sankareita. Amen. Mutta pimeässä, silloin kun kaikki painaa päälle, ahdistukset, masennukset yrittää tulla päälle, siellä sitä sankaruutta tarvitaan. Amen. Ja siellä tarvitaan Jeesuksen sankaruutta nimenomaan. Amen. Ja silloin meidän pitää vaan kääntyä hänen puoleensa ja rukoilla, olla periksi antamattomia. Hän tietää meidän heikkoutemme. Hänhän nimenomaan on spesialisoitunut heikkojen auttamiseen. Ei hän vahvoja tarvitse auttaa. Heikot tarvitsee apua.
Ja sen tähden tämä ajatus se, että sulla on tämä uskon kilpi. Niin paljon kun sä oot lukenut Jumalan sanaa, niin paljon kun sä tunnet Jumalan sanaa, niin paljon sinun on ladattu tähän kilpeen sitä uskoa. Käytä sitä. Se on myös meidän tahdon valinta, eikö vaan? Sä voit valita epäuskon, sä voit valita negatiivisuuden, sä voit valita valittamisen, mutta sä voit valita uskon asenteen myös. Usko on myös asenne. Sä voit sanoa, että Jeesuksen nimessä mä en kaadu. Hän pitää mut pystyssä, koska hän rakastaa ja välittää minusta. Eikö vaan? Ja sen tähden Jumala haluaa sinun pysyvän pystyssä. Hän haluaa tukea sinua. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä. Ja jälleen kerran, sinä omistat tämän pelastuksen kypärän. Sinä omistat sen. Ja mä oon monta kertaa kysynyt ihmisiltä, pystyykö sielun vihollinen lukemaan, tuntemaan uskovan ajatuksia? Jotkut sanoo automaattisesti, ei. Jotkut sanoo, että pystyy. Ihmiset ei ole ihan varmoja. Ja se johtuu siitä, että jos sinä olet hengellinen, ja jos sinun pelastuksen kypäräsi on tullut esiin, jos sinä olet täynnä pyhää henkeä, vihollinen ei pysty lukemaan sinua ajatuksia. Mutta jos sinä olet lihallinen, puhut pahaa, teet syntiä, juoruat, panettelet, ja vihollinen on tullut lähelle, ihan tasan tarkkaan pystyy lukemaan sinun lihalliset ajatuksesi. Ihan varmasti pystyy. Ja sen tähden Raamattu sanoo, ottakaa vastaan pelastuksen kypärä. Jos sinä rukoilet määrätietoisesti, Herra, kiitos siitä, että nyt tämä kypärä, joka minussa on, mä rukoilen ja täytyn pyhällä hengellä, tämä kypärä tulee esiin, ja sä oikein tunnet, että silloin kun kypärä tulee esiin, niin mieli rauhoittuu. Se on sen merkki. Kun vanhurskauden haariska, uskon haariska, rakkauden haariska on päällä, sydän rauhoittuu. Miksi sydän rauhoittuu? Koska sä tiedät, että sä kelpaat Jeesukselle. Miksi mieli rauhoittuu? Sä tiedät, että nyt on pelastuksen kypärä päässä. Nyt mun mieleni on levollinen ja rauhallinen. Nyt mä pystyn kuulemaan Jumalan äänen, koska mun mieleni on levollinen ja rauhallinen. Koska mulla on pelastuksen kypärä päässä ja koska vihollinen ei pysty lukemaan mun ajatuksiani, niin mä voin luottaa, mä kuulen Jumalan hengen äänen. Näin se menee. Se on ihan loogista. Ja sen takia jokainen, joka on vapauttanut tämän pelastuksen kypärän, hänestä tulee profetaalinen. Se profetaalisuus tulee esiin. Samalla kun pelastuksen kypärä tulee esiin, tulee profetaaliset ajatukset esiin. Ja silloin sinua voidaan käyttää. Silloin sä voit kävellä tuolla kaupungissa, voit kuunnella, Herra voi antaa sulle ajatuksia, sanoja ihmisistä. Ja sua voidaan käyttää. Ja sä saat sitä viisautta, sä saat sitä ilmestystä. Sana avautuu sulle, kun pelastuksen kypärä on päässyt. Moni ei ole sanonut mulle, jopa pastoreita on tullut sanomaan, kun ei saa, kun sana ei puhu, ei ole pukeutunut Jumalan sotaan sinuun. Jumala mielellään haluaa ruokkia sinua omalla sanallaan. Kuinka paljon mieluummin taivaallinen isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häntä haluavat. Sitä häneltä haluavat, eikö niin? Hän mielellään haluaa, ja Jeesus sanoo, että ei mene ole ainoastaan leivästä, vaan jokaista sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Ja sen takia ainoa ongelma on ihmisillä se, että yksinkertaisesti ei ole rukoillut rukousta vastustuksen lävitse. Ei ole avannut sitä lähdettä, elämänveden lähdettä. Ja sitten kun menee vuosia, menee pitkä aika, niin sitten koko aika sitä, niin kuin se hengellinen ihminen heikkenee ja käy niin kuin tuhlaajapojalla, se sisäinen ihminen voi kuolla. Mutta silti ei ihminen välttämättä menetä pelastustaan, vaan niin kuin isä sanoi Tuula ja pojalle, minun poikani oli kuollut, mutta hän virkosi eloon. Näinkin voi käydä. Näinkin voi käydä. Hengellisesti kuollut. Niin, näin voi käydä. Okei, ja viimeinen ajatus. Ottakaa vastaan hengen miekka, joka on Jumalan sana. Amen. Nyt uskova, joka ei rukoile ja jonka sota-asu ei ole tullut esiin, niin hän ei voi vetää sitä hengen miekkaa esiin. Eli sitä innoitusta ei ole. Innoitus puuttuu. Jos julistaja ei vedä hengen miekkaa esiin, niin mitä julistaa? Pöytälaatikko saarnoja.
Valitettavasti se menee tähän silloin. Ei, me ei ole mitään uutta annettavaa. Hyviä puheita tulee. Tosi hyviä, hienoja, kauniisti muotoiltuja sanoja, hienosti aloitettuja saarnoja ja korrektisti lopetettuja. Ei mitään tuommoista, mä en ymmärrä niistä mitään. Enkä haluakaan ymmärtää. Mä haluankin, että mun puheeni on tällaista rönsyilevää. Mutta hengen miekka tarvitaan, koska silloin me emme puhu ihmisen mielelle, vaan suoraan sydämelle. Ja jos on sanat on profetaalisia, silloin siinä on hengen virta ja se saa ihmisten hengen elpymään. Ja se on se kaikkein tärkein asia. Ja kun sinä olet jo aamulla pukenut koko sota-asun päälle, ja mulla on yleensä se merkki siitä, kun mä rukoilen, tulee ideoita, tulee se saarnaidea, tulee sitä uutta opetusta. Mä tiedän, nyt on koko sota-asu on päällä, mä koen hengessä keveyttä, nyt mä tiedän, että Jumalan tuli voi laskeutua tähän, silloin on kaikki hyvin. Mulla on ollut tilanteita elämässä, missä sana ei ole avautunut, ja silloin rukous ja paasto. Silloin ei auta mikään muu kuin rukous ja paasto. On mentävä vaan paastoon ja paastottava muutama päivä, jotta se henki jälleen vapautuisi ja liha heikkenisi. Paasto heikentää lihaa. Paasto murtaa meissä olevan kovuuden. Ja sieltä lähtee se lähde pulppuamaan jälleen kerran. Sinulla on Jumalan antamia sanoja. Sinä omistat hengen miekan. Sinulla on sanasta ammennettuja sanoja. Ja kun sinä täytyt pyhällä hengellä, niin sinulla on profetaalisia sanoja muille jaettavaksi silloin. Ja viimeinen kuva on tämä. Eli miten me teemme tämän kaiken? Tehkää tämä kaikella. Nyt tämä on kestopresenssivuorossa. Tehkää siis, tehkää, tehkää, tehkää. Jatkakaa tätä tekemistä. Kaikella rukouksella ja anomisella positiivinen asenne, kiitos, mieli pitää Jumalan sota-asun esillä. Psalmien ääneen puhuminen, ylistäminen ja laulaminen. Mä aina sanon tämä kadehdin soittajia, koska soittamisen kautta pääsee nopeasti Jumalan profetaalisen läsnäoloon. Sen takia David eli läällä Herraa, hän teki psalmeja, hän soitti, soitti, soitti. Ja ylistyslaulut ja palvonta, hiljentyminen, keskittyminen, odottaminen. Tämä kaikki auttaa, että tämä sota-asu pysyy esillä. Aamen.